freshänä. Tänään me ollaan fresh. No niin. Joo, tänään me luetaan hate kommentteja. Tai mä luen... Kuva ensin, joka tämä päällä. Se on päällä. Älä viitti. Tässä joku neikeri raiskannut 10B-tytön. Neikeri raiskas sut ekaks ennen kuin sä raiskas niitä 10. Ei se meidän, jos kaikki, joku afrikkalainen tekee jotain, niin kaikki tehdään. Niinpä. Niin. Muutenkin. Vittu, mä en jaksa näitä. Muutenkin se oli siinä vastaa oikein tai kärsi haaste. Miten se liittyy? Mitenkään... Pizzerias eka, pizzerias vika. Vika, still alive nigga. Eka, sun mutis on teissä pizzerias. Mhm, näin on. Toka, nigga lausuit sen väärin vitun kusipään. Kolmannen, ei olla kurdeja tai afgaania tai mitään sellaista. Mm. Ollaan afrikkalaisia, me ei olla teissä pizzerias. Joten shut the fuck up in film. Ja saatanan palvoa ja please hanke elämään. Tapa itse. Nälkä vittu teidän takia. Tapa itse samaa. Tapa itse vittu somali. Tapa itse vittu somali. Kumpi meistä on somali tässä? Niinpä. Kuka on somali? Eikö niin rajat, rajat kiinni? Okei. Okay. Mikä raja? Raja on muuta sama. Eli me tultu jostain Ruotsista tai jostain. Ne on varmaan kaikki 16 tai 15 tai 12 vuotias. Neekeli pesee kasvoja, muttei valkene ollenkaan. Me siis somaliaan. Mulla ei mitään valkoisia vasta, sen takia mä en tupet semmosia. Vanka, joo, ei mitään. Siis eiks niillä oikeesti mitään te... Voisiks olla minun kaveri? On aina halunnut musta ihosen kaveri. Meillä on jo muutakin paljon suomalaisia kavereita, että ei kiitos. Mä istun vähän hullu. Vitun pommittajan ehkä. Okei. Okay. Muka pommitetaan nyt. Pommitetaan teidän kalat ensimmäisenä. Sä oot vittu aivan musta. Näet saatana. Toi on musta. Tää on oh my god. Ei. Kuin tyhmä toi henkilö voi olla. Tää on musta. Näet. Tää. Vittu mä. Darth Vader oli ainut musta mies, joka myönsi olevansa isä. Siis kumpi? Eiks nää erota, mikä on musta ja ruski? Siis, oi helvet! Mä oon niinku, let me tell you some. Se joka kirjoitti Darth Vader vai mikä on, let me tell you some. Mä oon niinku, listen, this is black. See? Is it the same? No, cause you stupid. You stupid. Ei, mä vitun. Mä en tiedä, miksi pakotit mut tulemaan lukemaan näitä vitun tyhmiä juttuja. Vihaaja on aina vihaaja. Sä voit sanoa mitä tahansa, loppujen lopuksi sä oot vihaaja. Joten anna tulla vaan, voit sanoa mitä tahansa sä sanot. Nigga and I'm proud of it. Mitä? Mitä? Onks ei? Jatketaan. Niinpä neekeri tulee Suomeen tekee pahaa. Mitä sä oot pahaa? Siis... Okei. Mitä mä oon tehnyt? Ja yllätys, että neekeri taas varkaissa. Mitä mä varastin? Toin se, kuinka saada kaksi karkkipuolta. Mitä mä varastin? Toi Ville G. Ville G. Ei saakeli. Vittu siinä... Hyvä ja hauska. Tää ei oo yhtään hyvä. Mulla ei antaa tykkäys. Vittu. Ja sillä osa. Tällainen on poro.